prétend pas être des modèles pour les gosses, ni pour personne d'autre. On tient juste à dire que le pont qui mène au succès est un pont fragile. J'ai demandé pardon sans qu'on puisse me l'accorder. J'ai demandé ma route sans qu'on puisse me l'indiquer. J'ai troqué mes études contre un disque de platine, tout en sachant tôt ou tard qu'on publie que de pétine. J'ai vu les choses en grand, j'ai du temps, j'ai du talent. Je reste sur mes gardes. Chrono, casse que ou Chrono, casse que ou Chrono, casse que ou Chrono, body, yeah. Me with plantain chips, you know maintain hips, come out to 40, yeah. Let's go! Oh hey man, trim on me white, be some beef fight, New York, me fast to your mouth. Me fam me who's like any, me dress in my Wakanda. Me with booze, go me to VIP for X4. I'm a sponsor the game like that shit. Yeah! What's happening? What's happening? Hey! Hey! It's Boy LaJoy! LaJoy! I'm picking me, click! What's up, phony? What's happening? What's up, Sean Paul? What's happening? Hey! Now ladies and gentlemen, it's about that time now. About that time. Turn this thing on out. Now let me see it. Well, let me see you do it. Hey, hey. Snap your vitals. Do you still? About to hit the club, we've been mobbing all day. Drinking on some rust, dying on patrol. VIP stats, strapped with my chrome. Look around the club, what do I say? Everybody rocking side to side to the beat. You can do it all by yourself. Let me see you do it. Hey. Let me see you do it. Oh, na na, what's my name? Oh, na na, what's my name? Heard you good with them soft lips. Yeah, you know word of mouth. The square root of 69 is 8 something, right? Cause I've been trying to work it out. Nikkari antaa se etu tolpalle, siinä on paikka, siinä on tasoitus, maalintekijänä Kiik Naboju. Inter tulee tasoihin, 84 minuuttia pelattu. Ja Naboju tuulettelee, nyt näyttää ne merkkejä yleisön, josta kuului huuttelua, kun Naboju tuli kentälle. 1-1. 85. peliminuutti, maalintekijänä Kiik Naboju, vaihdosta sisään tullut. Mama, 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 mia, mi te fai, e tu e mi sai, mi.
jälkeen. Peli Interille 2-1. Sirpi. Ääritalo pitää tällä hetkellä Sirpi Laakse. Ne yrittää rakentaa myöskin sille. Se on kyllä mielenkiintoista poikapainia, jota siellä käydään tällä hetkellä. Ja sinne menee Gignabuju suoraan ilmasta 3-1. Loistava Laaki. Nabuju aivan liekäs. Niin, partioilla ei ole merkitystä, jos ei olla vähän iholla. Niin, kyllä pitää hei Toni, kyllä pitää olla niin lähellä, että kumpikaan pelaaja ei pääse puhtaasti siihen pelaamaan. Tämä on, kato, loistava veto. Mutta iso ja näkyvä, nyt tulee Inter vahvasti. Pallo Eni Lehtosella, Kolemainen ehtii mukaan ja nyt on paikka Nabujulla ja siellä on valitekijänä ranskalainen Gignabuju, joka pääsee herkulliselle paikalle suoraan vastapalloon. Pääsee Nabuju tekemään kauden kolmannen maalinsa. Ottelu on ehtinyt vanheta 20 minuuttia, Inter siirtyy johtoon. Siinä Lehtosen loistava nousu vasemmalta puolelta, VPS-puolustus haparoi tilanteessa ja pallo.